Helluntaina 5. päivä kesäkuuta 1960 Suomi pysähtyi. Buudominjärven murhat ovat yksi Suomen tunnetuimmista murhatapauksista, jonka tekijästä ei ole edelleenkään varmuutta. Tää teltta on kauhea! Kyllä! Tuleva tutkimus johdattaa meitä murhaajan jäljille. Tämän seurauksena joudumme kohtaamaan erityisen hyytäviä hetkiä. Viikko aikaisemmin hän oli katkenut nauhat, teltta, nauhat. Kuulit sä ton? Ympärillä ihan niinku joka puolella. Energia, joka meidät ympäröi, oli erityisen vahvaa. Saataisinko me jonkinlainen merkki? Wow! Pitäisikö meidän lähteä pois? Totta kai.